21 jäbää olisi vielä. Miinoinen voi tulla kyllä tuolta, mutta mä en nyt jaksa sinne zoomaan. Pannaan lipas vaihtoon ja lähdetään kattelemaan meininkejä. Perkele nössöt, saatana. Perkele! On the squad. You and check it out. I'll find out. Christ, I'm tired of this shit. Se on väsynyt tähän vastaan. Check it out. Real bad. Saatte yläpäässä. Ase Jore, ylhäällä. Ei oo mitään. Fuck you. Ylhäällä meni yksi siellä vasemmalle. Taking fire! Shut the fuck up! Mä otan metelyjä vähän. Jumalauta! Yksi rauhoille saatana niin. Mitä Levetti. joku rautto jostain? Lukee vaan ruudussa, et empty vittu. No milläs vittu mä tapasin? Ei mulla oo pyssyä vittu. Ei, mutta se oli niinku mä sanoin tuossa niin yksi mappi tosiaan, niin siinä kun pelattiin sitä, jätkät oli sillä voltissa, mä spektasin, niin se oli ase sillä lailla, että se lipas vastasi niinku vasempaa silmäkulmaa. Se näkyy seinällä, se aukesi tuon seinän. Nyt hei. Siinä nyt näkyy, kato tuo... Seinät näkyy tuosta läpi, että kun äijä kulki siellä. Niin no. Näkikö Jeesus? Jore. Mä näin ainakin. Joku puki tossa, että kun sä menit siihen tarpeeksi lähelle seinää ja katsoit johonkin tiettyyn kulmaan. Niin mä näin siis sit kun mä olin kuollut, mutta en mä silloin nähnyt kun mä olin elossa. Saatana. Kun on lopettanut tuon turhan suojissa kikkailun, niin tässä harvennut pärjää vielä paremminkin välillä. Tuolla alakerrassa tulee yksi. Tätä joo, niin on. Täytyypä vaihtaa asetta välillä, tää rupee. Oho, Yläkerta keskiö. Hyytty. Siellä Tunglassa, niin siellä oli toi Far Cry 2. Jumalauta. Missä se on? Se on KK:ssa. Onks niitä enemmänkin vittu? Perke. Eikä se siitä pois lähde. Perkele! Kutia, et kai ne kahteen jätkään riittää.
Onko se yksi tää rompuhalli?